Volkswagen Golf 1.6 TDI Highline varustetaso 2015 vuosimalli. Webasto päällä tällä hetkellä. Kauko-ohjattava malli. Toimii. 246 646 kilometriä mittarissa. 7-vaihteinen DSG-automaattivaihteisto. Kohtalaisen siisti sisältö ja päältä. On huollettu säännöllisesti K-autolla. Jakohihna vaihdettiin autoasilla tammikuussa. Hehkutulppia on vaihdettu muutamia. Ei mitään isoa. Ei mitään isompia ongelmia ollut tämän kanssa. Pari vuotta on auto ollut mulla. Hiukan on peräluukkuun päässyt tulemaan tommosta, mutta uskoisin, että aika pienellä selviää, jos haluaa ne korjauttaa. Vararengas löytyy ja kumimattoja. Itse asiassa tässä on vain 3 kappaletta, jostain syystä 4 on johonkin hävinnyt. Vetokoukku on tuolla piilossa. Siinä on toi adapteri tuolla hansikaslokerossa. Näin. Se on ihan fiksu laite. Siistimän näköinen silloin kun ei sitä tarvi, niin saa tonne jemma. Vielä kone tulille. Öljynvaihtoa huutelee 2000 kilometrin päästä. Näin. Ja tosiaan löytyy myös adaptiivista vakionopeuden säädintä. Erittäin hyvä laite. Navigointi on. Ja tuolta näkee sitten vielä erilaisia juttuja. Pystyy säätämään niin kuin itse haluaa. Tuolta noin huoltohommat vielä. Ja tosiaan matkapuhelimen pystyy tähän liittämään. Sitten täällä on kuitteja, vinopinoja. Mitä kaikki on tehty vuosien aikana. Ihan mukava peli. Itselle dieseli vähän tarpeeton, mutta ei tietysti mikään pakko tästä eroon päästä.